Nyt seuraa tarina, jossa on mukana myrkytys yläilmoissa, tuhovoimaisia tube-videoita ja kaikkien aikojen pilapuhelu. Aleksei Navalny on venäläisaktivisti, joka on voinut tulla teille tutuksi viimeistään näistä viime aikojen uutisista. Mutta mistä hän on oikein tullut ja miksi hänet halutaan hengiltä? Siitä me tehdään tällä kertaa strippaus. Moikka, mä oon Matti ja tää on sarja, jossa mä yritän tiivistää sarjakuvastrippeihin tositarinoita nykymaailmasta. Ootte ehkä huomannut, että tuolla naapurimaa Venäjän puolella on aika pitkään ollut samat heput vallassa ja siksi on aika mielenkiintoista seurata, että miten se Putinin vastainen liikehdintä koittaa sekoittaa pakkaa ja miten siihen sitten vastataan. Tämä video kertoo siitä, miten aktivistipoliitikko Aleksei Navalny meinasi tehdä viimeisen matkansa. Homma ei pääty nätisti, mutta aloitetaan käymällä läpi, mistä Navalny oikein tunnetaan. Vuosituhannen alusta asti Venäjällä on pitänyt valtaa presidentti Vladimir Putinin puolue Yhtenäinen Venäjä. Tälle puolueelle ei ole vuosikausiin näkynyt varteenotettavia vastustajia eikä asiaan ole varsinaisesti auttanut hallinnon toimet. Vaalien aikaa viranomaisten on kerrottu puuttuneen opposition kampanjointiin ja valtiojohtoinen media tukee Putinin puoluetta. Aleksei Navalny on vielä 2000-luvun alkupuolella tavallinen lakimies Moskovassa. Hän on mukana liberaalissa Jabloko-puolueessa, mutta ei ole poliitikkona erityisen tunnettu. Tuohon aikaan Navalny pitää politiikassaan esillä tällaisia kansallismielisiä teemoja, joita hänen oma puolueensa ei oikein kato hyvällä. Hän muun muassa vastustaa maahanmuuttoa ja Kaukaasian alueiden tukemista sekä osallistuu äärioikeiston suosimiin Venäjän marssitapahtumiin. Vuonna 2007 Jabloko-puolue päättää erottaa Navalnyin riveistään. Myöhemmin Navalny nousee kuuluisuuteen, mutta ei ihan tavallisen poliitikon keinoin. Hän nimittäin perustaa blogin, joka alkaa täyttyä kriittisistä paljastuksista liittyen suuryrityksiin, joissa Venäjän valtiolla on enemmistöomistus. Navalny näet ostaa itse osakkeita näistä yhtiöistä, mikä antaa hänelle pääsyn niiden taloustietoihin ja mahdollisuuden esittää kiusallisia kysymyksiä yhtiöiden johtajille. Hänestä tulee korruptiovastaisen liikehdinnän supertähti. Vuoden 2011 Duuman vaaleissa Putinin puolue on jälleen voitokas, mutta monet kansalaiset uskoo tuloksen olevan väärennetty. Venäjällä järjestetään jättimäisiä mielenosoituksia, joiden yhdeksi keulakuvaksi nousee juuri Navalny. Tästä oppositiovaikuttajasta tulee viimeistään nyt suuren yleisön tuntema, mutta pian hänen niskaansa lankeaa oikeusjuttuja. Navalnya syytetään esimerkiksi puutavaran varastamisesta, petoksesta, rahanpesusta ja kavalluksesta. Hän saa kavalluksesta vuosien ehdollisen tuomion, mutta Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen mukaan tämä oikeudenkäynti ei ollut tasapuolinen. Myöhemmin Navalny pyrkii Moskovan pormestariksi, mutta jää siinä kisassa toiseksi. Seuraavaksi hän päättää haastaa Putinin vuoden 2018 presidentinvaaleissa. Navalny on kampanjoimassa siperialaiskaupungin kaduilla, kun ohikulkeva mies heittää hänen päälleen erikoista vihreää nestettä. Kyseessä on tökötti, jonka nimi on briljantti vihreä. Sitä myydään desinfiointiaineena. Tätä väriä on erittäin vaikea pestä pois ja sen on kerrottu haitanneen jonkin aikaa Navalnyn näköä. Tämä vaalikampanjointi osuu seinään, kun viranomaiset ilmoittaa Navalnyn rikostuomioiden estävän ehdokkuuden presidentiksi. Siinä aika tiiviisti ilmaistuna lähtökohtia. Laittakaa muuten taas kommentilla taidekritiikkiä tulemaan, niin parhaat roustaukset pääsee mukaan seuraavalle videolle. Vaikka Navalnysta ei tullutkaan tuolloin presidenttiehdokasta, niin se pysyy kyllä venäläisten mielissä tällaisena aktivistina. 9 tunnetuimmista julkaisuista nousi tällainen paljastusdokumentti ex-pääministeri Dmitri Medvedevin väitetystä jättiomaisuudesta. Se video on kerännyt YouTubessa yli 40 miljoonaa näyttökertaa. Aika paljon enemmän siis kuin nämä mun videot, mutta ei anneta sen häiritä, vaan jatketaan matkaa viime vuoteen, jolloin Aleksei Navalny oli menettää henkensä. Vuoden 2002 elokuussa Aleksei Navalny on jälleen kuvaamassa yhtä paljastusvideoistaan Tomskin kaupungissa Siperiassa. Videolla hän väittää Putinin Yhtenäinen Venäjä puolueen pyörittävän tässä kaupungissa korruptioverkostoa. Tämä vierailu saa kuitenkin yllättävän päätöksen. Elokuun 20. päivän aamuna Navalny valmistautuu lentämään Tomskista Moskovaan. Hän juo lentokentällä kupin teetä, tervehtii toisia matkustajia ja esiintyy selfieissä. Kun se lento 8 aikaan aamuna
aamulla nousee, Navalny alkaa pian voida huonosti ja viettää pitkän ajan koneen vessassa. Kone on ollut ilmassa noin tunnin, kun matkustamossa kuulutetaan lääkäriä. Toiset matkaajat kiinnittää huomiota tuskaisiin huutoihin. Navalnyn kerrotaan makaavan matkustamohenkilökunnan tilassa, jossa häntä yritetään auttaa. Pian kone päätetään laskea Omsk-nimisen kaupungin kentälle, jotta potilaalle saataisiin hoitoa. Navalny kyyditetään paikalliseen sairaalaan, jossa hänet laitetaan hengityskoneeseen ja vaivutetaan koomaan. Julkisuudessa nousee saman tien esiin epäilyt myrkytyksestä, mutta sairaalan ylilääkäri ilmoittaa, että potilaan heikkenevä tila johtuisi aineenvaihdunnan häiriintymisestä ja laskeneesta verensokerista. Eurooppalaiset johtajat reagoi nopeasti ja kertoo olevansa valmiita auttamaan Navalnya. Hänet halutaan kuljettaa hoitoon Berliiniin, mutta venäläissairaalan lääkärit empii. Myös presidentti Niinistö tiedustelee suoraan Putinilta, olisiko tämän potilaan siirtäminen Berliiniin mahdollista. Lauantaina 22. päivä elokuuta siirtoon suostutaan ja koomassa makaava Navalny lennätetään vaimonsa Julian kanssa berliiniläiseen Charité-sairaalaan. Sitten syyskuussa saksalaiset vahvistaa, että tutkimusten mukaan Navalny on kuin onkin myrkytetty. Labrojen mukaan tämä hengenvaarallinen tila johtuu Novichokista, Neuvostoliiton armeijan kehittämästä hermomyrkystä, jota on aiemminkin käytetty salamurhan yrityksessä. Niin kuin varmaan arvaatte, tämä ei ollut ensimmäinen kerta viime vuosina, kun Venäjän hallituksen arvostelijalle käy tosi huonosti. Pari mainitakseni vuonna 2006 toimittaja Anna Politkovskaja ammuttiin kotitalonsa hissiin. Ja sitten vuonna 2015 oppositiopoliitikko Boris Nemtsov sai luodista Kremlin edustalla kulkevalla sillalla. Navalny ei kuitenkaan kuole siihen myrkkyyn. Ja tässä tarinassa on jäljellä vielä aikamoisia käänteitä. Ja ne pitää käydä vielä läpi. Syyskuun lopulla Aleksei Navalny pääsee sairaalasta. Hän kertoo olleensa varma kuolemastaan ja Berliinissä herättyään saaneensa hysteerisiä kohtauksia. Venäjä kiistää osuutensa myrkytykseen, mutta tutkivien kansalaisjournalistien ryhmä Bellingcat löytää pian hyvin kiinnostavaa infoa. Nämä ryhmän tutkijat saa haltuunsa puhelin- ja matkustustietoja, joiden mukaan Navalnya on jo pitkään seurannut Venäjän turvallisuuspalvelu FSBn jäseniä, jotka kuuluu myrkkyihin erikoistuneeseen ryhmään. Matkapuhelimen paikannustietojen perusteella yksi FSB-agenteista oli paikalla Tomskissa ja myrkytyksen aikaan agenttien välinen kommunikaatio näyttää käyneen kuumana. Yhdessä näiden tutkivien toimittajien kanssa Navalny suorittaa seuraavaksi uskaliaan tempun. Ne soittaa suoraan FSB-agenteille, mutta käyttää tällaista salausohjelmaa, jonka ansiosta se puhelu näyttää tulevan toiselta turvallisuuspalvelun työntekijältä. Yksi puheluihin vastanneista menee halpaan. Tämä agentti kuvittelee soittajan tekevän tapauksesta jotain raporttia ja kertoo avoimesti, miten myrkkyä siveltiin muun muassa Navalnyn alushousuihin. Mies toteaa, että hänen ei pitänyt selvitä hengissä. Ilmeisesti FSB on todennut, että tämä tutkimus ja puhelu on täysin perätöntä touhua ja lisäksi ulkomaisten tiedustelupalvelujen avustamia hommia. Sitten yhdellä Bellingcatin tyypillä oli ihan hyvä vastaus tuohon, että miten se niiden tutkimus voisi olla molempia noista, mutta mistäs minä mitään tiedän. Tammikuussa 2021 Navalny aloittaa paluumatkansa Moskovaan lennolla, joka on täynnä toimittajia. Jo tässä vaiheessa on selvää, että hänet tullaan pidättämään, sillä Venäjän mukaan liian pitkä oleskelu Saksassa on rikkonut sen Navalnyn aikoinaan saaman ehdollisen tuomion ehtoja. Moskovalaisen Vnukovon kentällä häntä odottaa kannattajien joukko, mutta lento ohjataan kesken kaiken toiselle lentokentälle Seremetjevoon. Jo passin tarkastuksessa hänet otetaan kiinni. Navalny hyvästelee vaimonsa Julian ja lähtee poliisin matkaan. Poliisitalolla järjestetään pikainen oikeudenkäynti ja Navalny laitetaan tutkintavankeuteen. Hän julkaisee videoviestin, jolla vetoaa: älkää siis pelätkö kaduille menoa, älkää menkö sinne minun takiani, vaan menkää sinne itsenne takia ja teidän tulevaisuutenne takia. Navalnyn järjestön YouTube-kanavalle ilmestyy uusi video nimeltä Palatsi Putinille, suurimman lahjuksen historia. Videolla esitellään jättimäistä rakennusta, jonka kerrotaan olevan rakennettu presidentille noin 1,2 miljardin euron hintaan. Tätä 2-tuntista tube-videota on katsottu jo yli 100 miljoonaa kertaa. Seuraavina viikonloppuina Navalnyn vetoomus näyttää saavan vastauksen. Yli 100 venäläispaikkakunnalla järjestetään kymmenien tuhansien ihmisten jättiprotesteja, joissa viranomaiset ottaa kiinni tuhansia mielenosoittajia. Navalnylle järjestetään uusi oikeudenkäynti, jossa hänen ehdollinen tuomionsa muutetaan yli 8,5 vuodeksi vankeutta.
Navalny on jotenkin ristiriitainen hahmo. Sen lisäksi, että se vastustaa korruptiota ja puhuu demokratian puolesta, se on myös tukenut Georgian sotaa ja Krimin niemimaan miehitystä. Se, että vaikuttaako tämä tapahtumasarja Venäjän tulevaisuuteen ja miten Navalnyin seuraavaksi käy, jää vissiin nähtäväksi. Tämän kertaista aihetta oli tainnut joku siellä kommenteissa ehdottaakin, ja niitä toiveita saa laittaa sinne lisää. Ja tämä kanava kannattaa myös tilata, jos haluaa nähdä näitä videoita enemmän. Seuraavaan kertaan.